No niin. Tiivistetään tässä muoto. Otetaan kaikki takaisin yhteen. Tiivistetään muoto. Sanokaa eteenpäin. Tiivistetään muoto kaikki yhteen tässä. Tiivistäkää muotoa kaikki yhteen täällä päin. No niin, nyt on hyvän näköistä. Raatoja havaittu. No tässä on. Satasuunnassa ajoneuvo menee. Hunteri. Edessä, suoraan idässä Hunteri. Toistakaa, suoraan idässä Hunteri. Suoraan idässä Hunteri. AT-mies tän ampuu sen. Jälkäväki etelässä. Sandel sammu se Hunteri pois. Missä se on? Idäs. Mä tiedän, että tulee tuolla. Tuun toi 90 on seuraa edessä. Siro, täysi dushmani! Etelässä jalkaväkeä. Etelässä jalkaväkeä. Joo. Teitä on hyvä porukka siellä etelässä, ottakaa vaan näkiin. Joo, mä haluan. Missä sä olet? Lääkintämies. Näkyykö sitä? Ei näy tällä hetkellä. Joo, mä täällä etsin Tuomasta. Tässä vieressä. Okei, okay, Koskelotti ja Tsaari, käykää etsimässä sen. Tässä. Niin. Juu. Siellä joku toinenkin sai. Piratisi! Naapuri kaiku. Piranda za schafa! Yek satmech! Jolo! Dalami, dalami shun! Miehiä lännä. Piratisin! Heittäkää etelämpään savut, kattokaa länteen. Onko täällä ketään vielä hengissä? Toista omaa nimessä, jos olet hengissä. No sepä on kiva. Mitä helvettiä täällä?
uskalla tekemään hengiltä. Damn. Minä.
Oi vittu, no. Oikeastaan joo. Se kuva ei oo sen vittu.